Tämä on nyt sitten kaikille, ketkä kokee, että mä oon etsinyt niitä roskia teidän silmistänne. Ja tää tulee sydämestä. Tää ei ole mun laulu, vaan tää on Even ja Ossin laulu. Varmaan Ossin tekemä. Mutta tää on semmonen koskettava laulu, minkä heidän esittämänä Helsingin pubilla, heillä oli keikka. Siellä lauloivat tämän yhdessä ja tää kosketti sen keikan eniten silloin. Ja laulan tänne teille semmosella mielellä, että mä myös tarkoitan näitä, mitä tässä sanotaan, vaikka nämä ei ole mun sanoja. Sä tuut vastaan jossakin, sä etsit niin kuin minäkin. Paikka päällä tämän maan suuntaan onneen oikeaan. Ja me nähdään sama maailma, mutta aivan eri kulmista. Totuuksia toputtain, vaik totta niistä yks on vain. Ei oo minun tehtävää heittää yhtään kiveä, eikä turhaan etsiä roskii toisten silmistä. Ei oo minun toimeni toimia kuin tuomari, vaan ennen kaikkea rakastaa ihmistä ja Jumalaa. Sä tuut vastaan jossakin, käyt haparoivin askelin. Tahrat kertoo tarinaa, sä ottanut tosumaa. Ja mä tokaisen vain tylysti, omathan oli reittisi. Mut vaikka toisin toivoisin, salaa onnun itsekin. Ei oo minun tehtävää heittää yhtään kiveä, eikä turhaan etsiä roskii toisten silmistä. Ei oo minun toimeni toimia kuin tuomari, vaan ennen kaikkea rakastaa ihmistä ja Jumalaa. Joo, toivottavasti näistä sanoista saat sen, mitä mä yritän kertoa. En halua tuomita ketään, en halua olla tuomari. Ei ole minun toimeni olla tuomari. Vaan tarkoitukseni on rakastaa ihmistä ja Jumalaa. Ja sen takia mä teen esimerkiksi näitä TikTokkeja, että mä haluaisin, että mahdollisimman moni ihminen pelastuisi, saisi iankaikkisen elämän. Ja myös täällä maan päällä aika monella se elämä on muuttunut paremmaksi ja miellyttävämmäksi uskoon tulon jälkeen. Kiitos sulle ja siunausta. Moi!